Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan mun päivään. Tänään on perjantai ja huomenna ensiltä tosiaan. Ensiltä päivä tänään on vielä kenraaliharjoitus, missä kaiken täytyy mennä kohdalleen. Niin kuin meni kyllä eilenkin omalta osalta ainakin. Kaikki meni kohdalleen. Joo. Ei mitään, kello on puoli kasi ja 9 täytyy olla Porissa hakemassa tietokonetta. Ja siitä on 12 yksi juttu sanoja. Sitten taas Heemo tulee hakemaan minun ja Heema tulee hakemaan, mutta tosiaan joskus 3-4 aikaa. Ja joo, ei mitään. Mennään tekemään kampalaa tästä näin. Finito. Tää on kylmä. Joo, tota noin, nyt lähdetään Poriin. Nähty täällä. Joo, siis nyt lähdetään Poriin. Käydään hakemaan kone. Sitten tullaan kotiin, käydään suihkuus, lähdetään työhaastatteluun. Tai mä en oikein tiedä mikä se tilaisuus on, koska mä oon ollut tästä jo kerran työhaastattelussa tästä paikasta. Naama kukkii, johtuu stressistä. Sille täytyy vielä tehdä jotain ennen iltaa. Joo. Ja tota, sit kun ollaan käyty hakea se kone, niin sitten viritetään koton vielä ennen kuin lähdetään. Täytyy olla 12 tuolla Luvian sahalla. Mutta joo. Joo, klassinen, mutta joo. Ja koska elämä ei voisi olla helppoa, niin se tietokone, minkä mä hain, niin se täytyy käydä vielä kirjautumassa mulle. Tai mun täytyy päästä kirjautumaan siihen sisään, eli mun täytyy ajaa nakkilaan. Ja sitten tulla takaisin, että se toimii täällä. Koska ei ole sataidun verkkoa tietysti täällä, niin sitten täytyy ajaa nakkilaan sen takia. No, se on hetken homma. Se on 5 minuuttia koululle ja 20 minuuttia suuntaan ajamista. No niin, nyt on kamera mukana ja... Siis kamera, kun tietokone tässä kädessä mukana ja nokka kohti nakkilaa. Semmonen nopea puolen tunnin nakkilassa käynti ja sitten takaisin ja sitten täytyy lähteä työhaastatteluun. Se nakkilaan saapunut on. Ja nyt se vie koneen tuonne ylös. Mennään ylös. Okei, eli nyt ollaan koululla ja kohta pääsee kirjautumaan sisään tohon koneelle. Vihdoin ja viimein. Kello on... Sen verran, että mun täytyy kohta päästä lähteä. Mut kun tää kone vaan päivittää, niin tulee vähän kiire ehkä. Ja mun ope puhutua. Nyt päästiin sisään vihdoin tohon koneelle. Eli nyt se vaan täytyy antaa käynnistyä tossa rauhassa. Ja sillä aikaa mä teen jotain. Odottelen, koska se varmistelee Windowsia. Ja mulla on oikeesti vähän kiire, koska mulla on kahden työhaastattelut. 12. Tänään on ollut hyvä päivä. Tosta niinku... Nyt on ollut hyvä päivä. Mitäköhän vielä tänään tapahtuu hyvää? Nyt on ollut kyllä niin paljon kaikkea kivaa ja tuuria, että oho. Mut joo. Sitten lähdetään valmistautumaan pikkuhiljaa esityksen. Mitä kello on? Kello on nyt 1:30, 2:30. Heimo tulee hakemaan 3 tunnin päästä. Eli tässä on hyvä aikaa tehdä kouluhommia. Mut joo. Mennään nyt syömään. Okei, eli nyt on kouluhommat hoidettu. Ja tota, mä rupean editoimaan tätä videoa. Tota alkuun tekemään Premieressä jo valmiiksi. Että on vähemmän duunia sitten maanantaina. On vähemmän duunia mitä tarvii tehdä, niin tekee nyt, kun on aikaa. Kun odottelee Heemaa. Alkaa vesää tosta. Vireota. Ei mitään, te saatte katsoa, kun mä teen tätä. On vähän huono valaistus. Paljon parempi. Ei muuta kuin työn iloa itselleni. Oi voi. Saa vähän laatua näihin omiin videoihin. Alkaa tekemään niitä Premierellä. Ei tarvi enää... Köhiä sen kanssa, että kun on
huono editointiohjelma, ettei ainakaan videoiden laatu siitä jää sittenkin. Niin kuin tähän asti on jäänyt. Mut joo. Okei, nyt on tehty tämän päivän tai tämän videon ampala osuus. Se näyttää ihan hyvältä tähän asti ainakin. Et se ei niinku mitenkään huonolta. Sillä täytyy vielä vähän joku pimputtelu sen laittaa taustaa. Siinä on varmaan kun kiva. Mä kumminkin unohdan sen. Niin kirjoitetaan tähän itse muistiin. Muistaa laittaa siihen sen. Ja joo. Sitten jos nämä loput kohtaukset tuohon rakentaa vielä ympärille. Sitten se on semmoisen loistavan kokonaisuuden. Sitten se on taas hyvää matskua. Mut joo. Palataan, kun jotain ihmeellistä tapahtuu. Okei, nyt on ekat 2 minuuttia videosta tehty. Ja heimo lähti. Nyt tulee Porista tänne päin. Eli nyt täytyy mennä katsoa meikit ja kaikki muut. Kun toi hiukset, mä ajattelin, mitä tänään näin. Mutta joo. Tää on ihan mukava tää näyttö on siis yhtä iso kuin mun telkkari. Mun telkkari on tuo niinku... telkkari, mitä mä käytän niinku pelaamiseen. Mitä mä oon pelaillut tossa noin niinku pleikkaani. Se on nyt tää pöydän alla. Vähän vaatii tilaa tämmönen. Tämmöinen huusi, mutta joo, tänään täytyy meikatakin. Ja mä en osaa, tai osaan, mutta mä en tykkää meikata, se on se aina ongelma. Mut joo, ehkä me nähdään seuraavaksi hemoa, tosta täytyis lähteä tekemään jotain, kun mä väsyttää. Siis, jes, mun aurinkolasit löyty. Näit on niinku etitty. Ne oli mun huoneen lattialla. Mut joo, löytyy onneksi. Ja että kaikki tavarat on nyt sit löytynyt, mitä on mennyt hukkaan tässä. Ei mitään, mä olin odottaa Heeman autoa, koska Heeman tulos kohti ja vitti, se ei soskella. Käydään Heemankaan kaupassa, koska mä en tiedä, onko mun juomapullo. Onko minun juomapulloni Heeman autossa tai prummissa? Se ei tiedä. Jos olis, niin se olisi ihan loistava. Mut joo, hei. Tavataan hieman autossa seuraavaksi, nää lasit ei pysy päätä. Se kiire tuli siinä. Se, alkulämpö. 2 minuuttia. Käveltiin aika lujaa. Ja sattuu. Meille naurettiin ja kysyttiin, että onko meillä aina tämmönen dohelo. On. Welcome to the greatest show. Olemme saapuneet Raumalle. Jaa, kiitos. Olemme saapuneet Raumalle jälleen kerran. Hei porolla. Olemme saapuneet Raumalle ja nyt hei, ota mun reputa. Se vitsi. Mulla jäi kädet. Eiku, reppu hema auto. Olemme siis saapuneet Raumalle ja nyt mä saan mun repun. Moi Jenna. Hei. Ja nyt kohti pukuhuonetta ja näin ikään. Hei podei. Mun juomapullo oli täällä eli mä ostin tän ihan turhaa. Heippa. Joo. Se semmonen juttu olla. Mä tiesin, että mä jätin sen tämän. Mä ostin ihan vaan varmuuden vuoksi, jos mä olisin ollut vaikka tyhmä. Mut joo. Mennään lavalle makaamaan. Ihan vaan, koska mä voin. Se Heema tulee sieltä joskus. Se myös olla vähän semmonen juttu. Se on. Hitsi täällä on hyvän näköistä. Täältä kaikki ylimääräinen viety pois. Ja nyt mennään siis laittaa toi oma place kuntoon. Siis mun paikka on täällä. Muut istuu tässä. Näin. Niin nyt mennään laittaa tää mun kulma kuntoon. She hello. She keskittymään nyt mennään. She Heema alkulämpöjä. She Heema lämmittelee. Katsotaan. Siinä se vetää. She vähän paremmassa kunnossa kuin mä. Sille ihan snadisti. Tämä on niin paljon hyvää, että kyllä se
se... Nyt lähtee, ihan just lähtee, enää muutama minuutti, 6 minuuttia aikaa, et lähtee. No niin. Ja nyt Heemo lopettaa minun kiusaamisen. Ei ottaa silloin kun mentiin yksi päivä sun luo silleen, että 4 kertaa sitä. Mut joo, katsotaan mitä menee. Kyllä tää varmaan hyvin menee, kun kaikki mukki on mennyt. Yleisön pyynnössä mä tulen taas sun vlogiin. Tuolla nyt. Monta kuusta. Tohon tulee Lauri Niike. Kyllä ne sen jo tietää. Haluuks joku muu mun videolle? Eikä. Se on Herman. Ja siinä on. Okei, eli nyt ollaan tultu Raumalta. Meni kenraali meni ihan ja nyt tultiin hakemaan Hannu ja nyt mennään Luvian tanssilavalle. Siinä tulee Tippa, te esiintyy tänään. Katsotaan jos me saadaan Tippa tältä haastattelua tähän tänään, mutta joo, katsotaan hei siellä lavalla. Mulla on vähän kiire, kun mä oon tommoset 30 minuuttia myöhässä vaan, mut hei, joo, katsotaan siellä lavalla. Ollaan saavuttu lavalle. Se oli semmonen päivä, oli aika raskas. Aikasi herätty ja esitys... Tai ihan harjoitus, kenraalinäytös meni ihan ok. Ihan ok, olisi voinut vähän paremminkin omalta osalta mennä, mutta no, eihän sille mitään mahda. Huomenna ensi ilta. Nyt täytyy saada unta kaali, että jaksaa huomenna vetää enskan. Siitä tulee kivaa. Mut joo. Eiköhän tää ollut tässä tää video. Hei, kiitos, että katsoit videon. Me nähdään ensi videossa. Toivottavasti tykkäsit videosta. Jos tykkäsit videosta, muista jättää tykkäys ja tilata kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja mun somet tulee näyttöön nyt.